Kyllä on komea retromeininki, on retromediakuutioita kaikki, onpa hienoa olla täällä taas. Ei kun täällä ei toi on hieno kuutio. Eiks toi oo hieno kuutio? Se uusi on parempi. No eikä, kyllä toi on paljon hienompi toi. Ei oo, kun se uusi on parempi. Nyt sä oot ihan väärä. Se on sinisempi. No se on sinisempi, mutta eihän... Toi on ilvesmaisempi. No eikä ole, kun toi... Toi on keltainen, toi on ilvesmaisempi. No eikä ole, sä hävität ihan omias. On se. Sä oot ihan väärässä. Ei kun se on ilvesmainen. No eikä ole, kun se on vanha hieno mediakuutio, kunnon ysäri 2000-luvun taitteessa. Vanha ruma ilveksen kannattajakuutio. No eikä ole. Nyt sun täytyy vähän opettaa. Näytäpä selkä tänne päin. Siihen tuli vanhan joukkueen nimmari kelpas, mutta vanha